Kylläpä tullut. Isi. Isi. Miten niin? Mummo, pelasimme eilen illalla shakissa. Miten niin? Illalla. Kyllä minä muistan sen. Pelasimme 4 peliä ja minä voitin niistä 5 puistelettelettä pinnaa. No mitä? Eilen illallahan me vasta tavattiin toisenne. Juksu. Varsa. Secret of mana. Siinä on olossa. Pei juni. Sinä. Nah, et muista. Häkää, mitä nää? Siis, sinä nis... Toista on pirittyllyssä. Onko näin? Totta kai me olisimme muuten napanneet hänet. Ses. Okei, anna tänne. 3, 2, 1. Kullision 3, tempinen. Tässä menee nyt aikaa ja tupakakkaa. Taku.